Terve, minä olen Marko ja on jälleen vähän videon paikka. No niin, vähän videoblogia tällä kertaa. Sain tuossa käsiini tämmösen, ehkäpä tämän kyseisen valmistajan pitkällä aikavälillä yhden tärkeimmän automallin. Katsokaa, mitä tuolla taustalla löytyy. Siellä on uusi Volkkarin ID3. Sain tuo eilen tuossa ajoa ja tosiaankin niin nyt on ajettu se tähän omaan kotipihaan. Siinä on tällä autolla ajot. Ja tuo itse asiassa tuli suoraan tuo auto tuolta dealerilta ja se oli ollut tuossa niinku yhdellä automyyjällä ajossa. Sen verran sillä on lähinnä ajanut. Taisi olla parista kilsaa, oliko ehkä sitäkään tuossa mittarissa. Että se on ihan muutaman päivän nyt ollut. Tämä tuli vähän nopeasti tämä koe jo nyt ja auto on pikkasen vähän likana. Niin ajattelin tuossa, että pesa sai sen heti nyt tässä alkuun ja sitten käydään pikaiset tyypit siitä ottamassa. Tervetuloa taas videon pariin. No niin, Volkkari on nyt sitten pesty ja käydään sitten pikaiset tyypit tästä vielä ottamassa tämän pesun päätteeksi. No niin, ja tämmöiset pikaiset tyypit nyt sitten Volkkarin uudesta ID3:sta, eli aivan täysin sähköisestä autosta. Oikeastaan ensimmäinen huomio tässä tulee sillä tavalla, kun lähtee liikkeelle, että tämä on muuten yllättävän hiljaisen oloinen auto sillä tavalla. Et toki tietysti rengasääni jonkin verran kuuluu, mutta ei mitenkään nyt järisyttävän paljon. Sitten tässä on toinen juttu, tämä vaihteen valitsi, niin tämä on kyllä varsin semmoinen futuristinen. Ja tässähän on perinteiset niin kuin D- ja B-asentoja. Nyt on akku näköjään 100%, vaikka se on tuossa B-asennossa, niin ei kyllä hirveästi näytä regeneroiva. No yllätys, kun akku on täällä, niin eihän nyt sitten pysty ottamaan virtaa vastaan. Mutta aika yllättävää toisaalta, että olisi vaan kuin kuvitella, että se jollain tavalla edes jarruttaisi, mutta tosiaankin rullaa aivan täysin. Auto oli tuossa yö oli laturissa ja
nyt näyttäisi tässä mukana tulevan tuommoinen sukolaturi, eli semmoisen normaalin pistorasian tuleva laturi, tai itse asiassa latausjohto, se ei ole laturi, se mötikkä siinä latausjohdon välissä, vaan se on ilmeisesti joku, sillä on joku hieno termi. Pitääpä kysyä sitä muuten yhdeltä tutulta sähkäriltä, hänellä oli siihen oikein hieno termi, mitä nyt en tähän hätään nyt muista, mutta se on niin kuin latausjohto. Laturihan on tässä itse autossa. Mutta tuossa illalla tosiaankin tökkäsin auton laturi, siinä taisi olla muistaakseni, olikohan jotain 70% akkua vielä silloin illalla jäljellä, kun tulin kotiin ja sain tämän auton, kävin tuolta hakemassa, ja täällä on ihan oikeasti vaan ajanut 3 kilometriä tyyliin tällä hetkellä. Että sillä tavalla ihan hyvinkin tämmöisiä ensivaikutelmia tässä nyt ensi hätää. Niin tosiaankin 70% oli akku jäljellä. Tää oli auto ollut itse asiassa päivällä ajossa ja sen takia ei ollut akku täynnä, kun kävin tuolta paikaiselta Volkari-dealeriltä tää hakemassa, niin sen takia oli sitten 70% siinä. Ja se nyt yö yli lataus tuolla normaalilla sukopistorasia tulevalla laturilla, latausjohdolla. Niin siinä taas muistaakseni lukee 11 tuntia siitä 70% tuonne 100. Ja taisi olla ilta, olikohan 11 tai jotain, 23 kello, kun tuli sitten kotosalle ja tökkäsin laturiin. Ja se näytti sitten, että kello 11 seuraavana aamuna about-ralla olisi sitten akku täynnä. No, 8 ampperia näytti lukevan siinä latausjohdossa laturissa sitten, että paljonko sillä sitten virtaa saa. Mutta joo, tosiaankin ensivaikutelma, että on sillä tavalla mun mielestä niin kuin hiljaisen oloinen auto, vaikka renkaat oli tuommoista varsin jännä profiili noissa, eli taisi olla 2,15, 5,5 ja 19 tuumaset, eli aika kapea oloset kuitenkin noinkin iso rengaskoko sitten tässä autossa, mutta okei, taisi olla vielä jossain, olikohan Bemari i3 vieläkin semmoinen mielenkiintoisempi rengaskoko oikein, ei sinänsä mitään niin kuin uutta ja ihmeellistä. Sisällähän täällä on aika paljon tilaa itse asiassa, jossain tätä oli verrattu sisätiloiltaan Passattiin ja näin äkkiseltä kun tätä katsoin, niin en kyllä itse asiassa yhtään ihmettele, saattaa hyvinkin kyllä pitää paikkansa. Tää on hyvin avaraoloinen täällä sisällä. Toki sitten, no tää on tietysti Volkswagen, eli kansan auto, niin sitten vähän tämmöistä kovaolosta muovia täällä kyllä on näkyvissä ja tää ratin takana oleva näyttö, niin tää liikkuu tämän ratin mukana, kun ratin säätöjä sitten kääntelee. No, tästä voi tietysti olla montaa mieltä, mutta mun mielestä tää on pikkasen kyllä vähän pienen olonen ja pienen näköinen. Sitten toki tässä vieressä on tämmönen iso näyttö, keskinäyttö, mistä kyllä sitten enemmän informaatiota selviää, mutta jotakin olisi toivonut, että en tiedä, jotain vähän muutosta tähän ratin takana olevan näyttö, mutta oikeastaan mun mielestä on hieno asia, että ratin takana on näyttö. Itse tykkään, että ratin takana pitää olla näyttö, olipa sitten tämmöinen pienempi näyttö. Ja siinä mielessä hieno on, että Volkari on tullut sitten siihen tulokseen, että ratin takana on etes jonkinlainen näyttö. No, tuossa ratin takana olevassa näytössä ei mitään järin kovin kummasta informaatiota, tai ei mitenkään super paljon informaatiota ole. Siinä on paljonko on rangea jäljellä. Tällä hetkellä näyttää noin 350 kilometriä rangea. Ja sitten nopeusnäyttö on tuossa keskellä. Sitä pystyy pikkasen vähän muokkaamaan ja siinä mielessä. Joo, ja sitten tuossa pikkunäytössä tuossa ratin takana, niin siinä on sitten tuommoinen vähän toinen infonäyttö, joka sitten kertoo edellä olevan auton matkan, ja sitten jos näissä kaikissa ID3:ssahan on sitten adaptiivinen vakionopeussäädin, tai taisi olla mukautuva vakionopeussäädin, se hieno termi sille, niin siinä sitten näkyy, jos edessä on auto, jota tämä auto sitten, tai ID3 sitten seuraa, niin se sitten on tuossa sitten myös. Joo, polkasin tuossa vähän enemmän kaasua sillä tavalla, että tämmöiselle isommalle tielle nyt sitten pyörähdetään tässä. Ja on tässä semmoista pientä terävyyttä, niin kuin kaikissa sähköautoissa on. Tässä on 150 kilowattia tehoa, joka kääntyy sitten vanhan liiton hevosvoimiksi, niin 204 heppaa muistaakseni on se tarkka hevosvoiman lukema, vääntölukema, en muista, mutta pistän sen tuohon videolle sitten kuvaan. Et kyllä se niinku tämmönen sähköauto tietysti aina hyökkää sillä tavalla heti kun painattaa kaasua. Kaasupaste on kyllä tosi nopea. Siinä mielessä vähän erilainen on tässä Volkkarissa ID3 tämä ehkä ajatusmaailma kuin
jossa Teslassa, itse asiassa en, nyt vasta tajusin muuta, että en ole millään semmoisella karvalakkimallin Tesla itse asiassa ikinä edes ajanutkaan, vaan on ajanut niillä tehomallilla. P100D Performance oli tykeen Model S, mitä silloin joskus kävin tyyppämässä, ja nyt sitten Model 3 Performance, mikä on taas sitten sen mallisarjan tykeen versio, ja sitten Model X. Se taas muuten olla kans myös P100D se Model X:kin, ja ne oli kaikki niinku tehokkaampia malleja sitten sitä mallisarjassa, että siinä mielessä tämmönen pikku havainto, että en ole muuten semmosella C-varustetasolla tai sitten perusmallin Tesla itse asiassa ikinä ajanut. Pitäisi varmaan semmoisella joskus käydä ajamassa, niin voisi sitten vähän verrata. Mutta hintaluokka 46 990 on muistaakseni tämän plus-version hinta. Ja sitten tästä on vielä olemassa vieläkin paremmalla varustetasolla. Nyt en muista mikä sen nimi oli. Mutta sen hintaluokka on 49.990, eli pikkasta vai 50 tonnia. Eli nämä kaikki ID3, niin ne jää sitten tuon 50 000 euron alle, eli mikä on sitten valtion tuo hankintatuki, niin kaikki ID3 sitten jää sen tuen, tai sen hintarajan alle, eli saa sitten sen parin tonnin sähköauton hankintatuen kuitenkin joka ikisen ID3, ainakin näillä näkymin. Sitähän tästä on tulossa. Ensi vuonna 2021 alkupuolella pitäisi alkaa sitten sen hinnat alkaen mallin tuotanto. Arviolta sitten joskus ehkä kevät talvella rupeaa niitä sitten oikeasti saamaan, jos semmoisen tilaa. Ja sen hinta oli muistaakseni 31.990, eli siitä kun otan tästä pari tonnia pois sillä valtion hankintatuella, niin sitten hinta jää just niin kuin karvan vajaa 30 tonnia. Ja nyt sitten verrattuna esimerkiksi e-golfiin, jota myös sitten joskus taannoin pari kesää sitten kävi ajamassa, niin onhan tämä sillä tavalla hyppäys verrattuna siihen e-golfiin, että siinä mielessä teknologian hyppäys on kyllä aika reilu, ja kyllähän tämä on tekniikka täynnä. Ensimmäisen kerran kun hyppäsin tähän ID3 sisään ja sitten katsoin, että no oho, kylläpäs on muuten aikamoinen avaruusalus tältä sisältä. Et siinä mielessä monia saattaa ehkä jopa säikäyttää, että minkälainen auto tämmöinen ID3 on, eli siinä mielessä on kyllä hyvinkin futuristinen auto täältä sisältä. Ja siinä mielessä taas sitten golfi on ehkä perinteisemmälle käyttäjäjoukolle ehkä tarkoitettu, eli siinä mielessä sitten perinteisempi auto, golfi vähän muutenkin. Toki sitten uusi 8. sukupolven golfi on kyllä myös sitten ottanut aikamoisen digiloikan, eli siinä mielessä verrattuna 7 golfiin, niin kyllä tuo uusi 8 on aika tavalla sitten tekniikkaa täynnä myös sitten sekin. Pistetäänpäs tuolta ajotila päällä ja sportti tuosta ja katsotaan miten tämmönen lähtee. Kyllä se muuten nykäsee. Kyllä nykäsee. Ja siinä oli 100. Tähän pitäisi mennä tää ID3 tällä 58 kilowattitunnin akulla ja tällä noin 200 hepalla, niin semmoiseen 7-8 sekuntiin 0-100, eli sillä tavalla niin kyllä tällä ihan liikenteen joukossa ihan hyvin pysyy mukana, että siinä mielessä niin 200 heppa, no onko se vähän vaan paljon, toisille se on paljon, toisille taas sitten semmoinen aika vähän. Tietysti itse ehkä enemmän tämä autoharrastaja ja vähän ehkä tehokkaammalla autolla ajan ihan siviililiikenteessä muutenkin, niin siinä mielessä ehkä niin kuin mun mielestä 200 heppa on vähän mutta uskoisin näin, että 200 heppa on kyllä monelle hyvinkin ihan riittävästi, ja sillä tavalla tällä nyt on tässä pikkasen ajanut jo muutaman kiihdytyksen ottanut, niin kyllä tällä niin kuin ihan hyvin liikenteessä pärjää, ja uskoisin, että ihan varmasti suuri osa tämmöisen ID3 omistajista tulee kyllä pärjäämään ihan hyvin tämmöisellä ID3 ja 204 hevosvoimalla. Pistetäänpä tuosta tuo adaptiivinen vakionopeussäädin päälle, eli mukautuva adaptiivinen vakionopeussäädin. Tässä on muuten kaikki napit tässä ratissa, niin nämä on tämmöisiä hipasunappeja. Sitten tässä vasemman puolen napissa, kun tätä painaltaa, niin tässä on kaksi eri tilaa, kaksi eri asentotilaa, eli kun sitä painaa pikkasen, niin tämä esimerkiksi tämä adaptiivinen vakkari, tämä menee kilsan portailla, ja sitten kun sitä painaltaa enemmän, niin sitten mennään kympin portailla. Itse asiassa aika jännä juttu. Ja tässä ei ole tosiaankaan niin kuin ei ollenkaan semmoisia painettavia nappeja tässä ratissa. Pitää muuten tuossa kokeilla sitten siihen lopulliseen raporttiin, mikä tästä on sitten vähän pitempi tulossa aikanaan, niin toimiiko nämä hanskat kädessä. Ainakin toivon kovasti, että toimii. Nimittäin talvella on Suomessa kylmä ja monet käyttää hanskoja sitten ihan talvella ajaessa. Täältähän löytyy sitten myös ratin lämmitys, tosin se on vähän piilotettuna tänne valikkoihin tässä keskinäytössä, siinä missä vähän jännä juttu, että
Ja tuota, erikseen sitten sama juttu on nyt tämän penkin lämmittimien napit, niin ne on tuolla keskinäytössä. Ei ole semmoisia fyysisiä nappeja, niin kuin esimerkiksi siinä 8 golfissa, niin tässä ratissa oli sille ratin lämmitykselle ihan oma nappi, mistä kyllä itse ainakin kovasti tykkäsin. Sitten jonkin verran edessä on semmoisia oikeita paineltavia fyysisiä nappeja. Mutta tässä ID3 on menty ihan täysin uuteen teknologia-asentoon, eli ei ole sitten itse asiassa tässä näytön allakaan, niin ei ole edes tuo hätävilkkujen kytki, niin sekään ei ole edes paineltava nappi, vaan tuommoinen hipausukytki. Mutta hei, tämmönen pikaiset tyypit tästä uudesta ID3:sta. Ja niin kuin tuossa äsken taisin mainitakin, niin tästä on sitten semmoinen pitempi koeraportti tulossa. Joten tuota, kannattaa ihmisen pistää kanava tilaukseen. Ja jos tykkäsit tämän tyylin videosta, niin pistä ihmisen peukkua ja jaa kaverille. Nimittäin veikkaa, että näitä ID3:sia, niin näitä on nyt muutamia saatu. Ja ehkä veikkaa sitten arviolta ehkä noin 100 kappaletta, alta 100 kappaletta Suomeen tästä ensimmäistä erästä, että siinä mielessä tämä nyt on uusinta hottia tällä hetkellä ja siinä mielessä hieno homma, että pääsin nyt ottamaan tämmöiset nopeat tyypit tässä ja sitten on tosiaan tulossa se pitempi koeraportti tästä vielä perästä muutaman viikon päästä, niin kannattaa ihmisen pistää kanava tilaukseen. En ole unohtanut muuten teitä sähkärikuskeja ollenkaan, vaikka tässä nyt on viime aikoina aika paljon tullut polttomoottoriautoja ajettua. Se johtuu ihan tasan siitä, kun ei ole nyt oikein uusia sähköautoja hirveästi ollut viime aikoina ajettavissa, niin nyt on sitten menty vähän niin sanotusti vanhan liiton pörinäkalustolla tässä. Toisaalta on se ihan hauska niilläkin välillä ajella. Eli ei nyt sillä tavalla mitenkään kannata huolestua, jos olet tämän kanavan joskus tilannut sen perusteella, että ajasin vaan sähköautoja. Tämähän ei pidä paikkaansa. Vaan itse pyrin ajamaan kyllä sitten monenmallisia autoja ihan tasapuolisesti. Kuitenkin polttomoottoriautoja on suurin osa vielä tällä hetkellä, mitä myydään. Eli siinä mielessä niin niiden ostajajoukko on kyllä niin kuin iso vielä tällä hetkellä. Eli. Mutta tämmönen tosiaankin ensi tuntuma uudesta ID3:sta. Ja tuota, ei muuta kuin seuraavan koeajon taas. Ihan teille rakkaat sähköautoille pikku vinkki. Luoskelin tuossa yksi päivä taas Facebookin sähköautot nyt ryhmä ja tuota, no en tiedä, meitä on niin monenlaisia ja tuota, nyt on pakko antaa vähän pikku palautetta teille rakkaat sähköautoille. Lopettakaa se dinoksi kutsuminen. Polttomoottoriautot ei ole mitään dinoja. Ne on polttiksia, ei mitään dinoja. Jos puhutaan dinosta, niin se on Ferrari dino, ei mikään polttomoottoriauto.